Hei, minä olen Riin. Kesäkuusta elokuuhun on hyvä aika keräillä ruusun terälehtiä. Mitä tuoksuvampaa on ruusu, sitä vahvempaa on sen teho. Kaikki Suomen luonnonvaraiset ruusut ovat tuoksuvia, mutta tämä tässä on viljelykarkulainen, Rosa rugosa. Hän on tosi tuoksuva ja hyvä satoinen ruusulaike. Ruusuteen nauttiminen. Häätä pois surun ja masennuksen. Ruusun terälehtet. Hoitaa, vahvistaa ja rauhoittaa ihoa. Jos niihin lisää kosteuttava ja ravitseva hunajaa, saa hyvän kasvonaamion.